ja tervetuloa videoon. Tänään me rakennetaan tämä, mutta pienempänä versiona. Me ei tehdä tota keskijuttua, me tehdään vaan tavallaan tämä. Ei tota ehkä lippuakaan, jos mä osaan mä teen. Toi alaosa tietenkin tehdään. Muuten osasin tähän kaiken, siis alustoista. Ja sitten meillä on nurmikot sinne alas, eli sitten nurmikokeilasta tulee niinku suunnilleen tämän kokonaan. Siis tässä on siis alustat. Sitten tulee suunnilleen tämän kokoinen niistä alustoista. Ja mä haen tosta nopeasti sen Eiffel-tornin, mitä me aletaan nyt rakentamaan. Niin, mä menen vähän kauemmas. Eli tämä. Tässähän aletaan rakentaa se Eiffel-tornia. Ja lähdetään oikeastaan rakentamaan ihan kohta. Nyt mä otetaan näyttää sulle vähän näitä tossa valmiiksi. Näitä asfalttikohtia. Ja muuten jos ihmettä mikä heijastus, se tulee tuosta ikkunasta. Se heijastaa vähän oudosti sitten kun katsoo kameraa. Ja mä näen miten luun. Niin, näen kuvan nyt. Ja nyt mä aitan rakentaa tosta sitä itse Eiffel-tornia. Se alkaa ikään valmistumaan. Mä laitan siis näitä kohta, niin kun näkyy. Ja nyt mä laitan 3, 3, 2 ja 2. Niin se näyttää enemmän Eiffel-tornilta. Siinä on lippu. Sitten siinä on itse tämä. Ja nyt lähdetään tekemään tukipilareita. Ja tossa on jo vähän alusta. Oi himputti, tää on pieni. Siis mä luulen, että teistä olisi paljon isommat. No, mä tein viimeksi tosi paljon isomman. Nyt lähdetään tekemään sitä alaosaa. Se on valmis. Kiitos, oli tää video. Tilata kanavan, näihin menee oikeesti tosi paljon noita vaivaa. Seuraava video on